Minkä takia sä haluat idoliksi? No mä en tiedä, mä oon yhtäkkiä rakastunut noihin latinoihin. Mä en tiedä minkä takia mun mielestä niin kuin ehkä Jennifer Lopez. Mitä uutta sitten tarjoat suomalaiselle kevyelle musiikille, jos sä ryhdyt levittäväksi artistiksi? No mä olin suunnitellut jotain latinoa. Ole hyvä. I know, it's my or your mistake. Let me see, can I make you walk away? Hey, I'm turning no time around and telling no kind of lies. But now when I hear I want you, open up your eyes. I'll be here for you, baby. Oh, can't you see I miss you so bad? Nyt ihan pari nopeat kysymystä. Oletko sä koskaan jollain keinoin tallentanut omaa lauluasi ja kuunnellut sitä? Valitettavasti. Voin olla sulle kuningasta kuningatar. Tehdään tää salaa, tän yön on sun haltijatar. Niin, eli sullakin on jonkun sortin käsitys omasta tähtikvaliteetistasi. Onko sulla niinku sellainen käsitys, että sä laulat sen biisin oikein? Että se kuulostaa ihan hyvältä. Että jos sä mietit, että sä menisit nyt studioon ja laulat tolleen, jos olisi taustanauhat valmiina, niin se kuulostaisi hyvältä. Yeah boy, mä tuotan sulle nautinto. Saat mut kokonaan, mut mikään ei oo ilma. Ota screenshotti. Se vaatii aika paljon treeniä, että... Tuli mieleen tämmönen vanha sanota, että vähän niinku lähti mopo käsistä. Kyllä. Moi, mä oon Nandi ja tätä sanotaan tunnustukseksi. Musta fantasioitu sukkaho